Huomenta, huomenta. Tästäkin alkaa ryökäleistä olemaan akkukohta finaalissa. Ja täällä mennään. Arskat päässä nyt. Ollaan kun täällä tää... Kun täällä taustalla tää aurinko täällä minkä sen takana paistaa täällä nytten, niin... Totta kai tarvitsee olla aurinkolasit päässä, että näkee jotakin. Ettei ihan aurinko rätki suoraan silmille ja sellaista. No niin, video jatkuu tästä ja mennään tästä sitten eteenpäin. Joo, mennään tästä eteenpäin, niin otetaan kahviset mukaan ja karamellikahviset mukaan ja suunnistellaan tästä sitten eteenpäin. Joo, parvekkeet on aika viileitä, vaikka aurinko paistaakin, aika viileitä on vaikka se. Aurinko täällä nyt paistelee. Tai on silti, ei aurinko enää lämmitä niin kauheasti. Kyllä se vähän lämmittää, mutta ei niin enää niin kauheasti enää aurinko lämmitä. Tuommoista. Tossa mä oon miettinyt, että pitäisi saada jotain uutta ilmettä meikäläisen puhelimeen. Kun meikäläisen on vaan niin tämmönen ihan uutta ilmettä, mä oon miettinyt puhelimeen uutta ilmettä, kun mulla on tämmönen vaan nää kuoret. Näissä ei ole mitään semmoista uutta ilmettä. Sitten kun mä oon katsonut uusia puhelimia, kun on sellainen puhelinkuumetta on. Että kun saisi jotain uutta ilmettä tähän 50-piseen. Eikä tässäkään ole uutta ilmettä tässäkään puhelimessa. Tässä pikku puhelimessa. Tässä näin. Joo, akku kohta loppuu, se huutaa jo hoosiannaa, mutta se sitten loppuu, kun se loppuu. Ja tässä tossa on noi kamerat. Tämä valkoisella kuorilla oleva Huawei Honor 20 Pro-malli, eikä tässäkään ole uutta ilmettä. Pikku näyttö, pieni näyttö, mutta ei mitään uutta ilmettä. Tarvitsisi jotain saada uutta vipinää näihin puhelimiin. Jotkut kuoret tai joku tämmöiset, jotka tois niin kuin sitä kuorilla tois puhelimeen, että se niin kuin näyttäisi, että kun on kunnon kuoret, niin se näyttäisi, kun olisi uusi puhelin käytössä. Niin se vähän toisi sitä itsellekin semmoista, että nyt mulla on uusi puhelin, vaikka mulla on vanha kuin taivas. Tai ei nyt ihan vielä ole vanha kuin taivas, mutta sillä uusilla kuorilla pystyttäisiin kompensoimaan sitä, että niin kuin huijaamaan itteitä, että nyt mulla onkin uusi puhelin, vaikka ei ole. Niin sillä voidaan sillä uusilla kuorilla huijata itteä sillä, että on uusi puhelin, niin sitten itse ajattelee, että nyt kun on kunnon kuoret, niin on uusi puhelinkin. Mutta vaikka puhelin olisi kuinka vanha kuin taivas. Niin, eikä puhelimessa ole mitään, ei ole tullut mitään hyviä uusia ominaisuuksia. Puhelimeen ei ole tullut mitään uusia hyviä ominaisuuksia. Näin. 50, tähän 50 ei ole tullut mitään hyviä uusia, hienoja hyviä ominaisuuksia, mitä mä kaipaisin. Jotain, mä en tiedä, mä oon kattonut, että mitä kaikkia uusia ominaisuuksia noissa Honorin uusissa on. Sitä mä kaipaisin sitä videon kuvan vakainta videoon, kun kuvataan. Tässä se on semmonen hyvä, kun kuvataan video, niin se kuvaa sillai, niinku toi
niin kuin on se kuvan vakain. Se kun kuvataan video, niin se pysyy aika, aika kuva, vakaana toi kuva, kun kuvataan. Eikä käsi tärise tällainen kuin heinähankkoja. Kuva tärinää ja tärinää, mutta sitten kun tällä kuvataan tällä 50-sellä, niin tässä sanottiin jo heti, että kuvan vakain videosta puuttuu. Sulla pitää olla tosi tarkka, tosi vakaa käsi, kun sä kuvaat. Yhtään ei saa kuva tärinää tai se kuva heiluu, kun hankomies heiluu. Se heiluu, kun heilumies. Se heiluu niin kuin tärää niin, että tärää kun se kun tuolla 50-sellä kun kuvataan video, niin se kuva tärää kuin krapulaisella konsanaan. Näin se vaan menee. Näin se vaan on. Niin sitä mä kaipaisin semmoista kunnon kuvan vakainta tohon 50-sellä, mutta kun ei siihen ole tulossa. Nää jotain uutta ilmettä mä kaipaisin puhelimeen. On tässä jo pitemmän aikaa jo kaivannut. Mutta joo, tästä mennään. Ei tässä nyt sen niin hätää ole, että minkälainen kuume sinulla on. Onko sinulla puhelinkuume? Oletko miettinyt uutta iPhonea? Oletko miettinyt uutta GoProta? Vai mikä? Kyllä mäkin olen sitä vähän miettinyt, sitä GoProta. Pitäisikö hankkia GoPro 12, mutta sit mä oon miettinyt senkin, että minkälaiset tarpeet minulla siihen on. Että onko minulla tarvetta niin ominaisuuksiin ja tämmöistä. Mutta se ei ole niin kuume. Puhelin kuume mun on enemmäkseen ollut nyt jo enemmän. Näin mä oon miettinyt sitä Honor 70, se on sekin vanha malli, mutta mä oon miettinyt, että sen saisi nyt niin halvalla. Vähän yli 300-400 sais sen, mutta sit mä kattelin sitä Honor Make U 5. Heti on tonnin, yli tonni, 1100, oliko se 1100 vai 1200, niin ei. Mut jotain uutta ilmettä mä tarttisin tämmöseen, kun ei pelkästään tämmöisellä, missä on toi kameran suoja tossa päällä, joku uusi ilme. Vaikka jotkut läpinäkyvät kuoretkin olisi ihan jees. Sekin voisi tuoda uutta ilmettä, kun olisi läpinäkyvät kunnon suojakuoret, niin kuin nääkin, mutta läpinäkyvät. Näkyisi se musta takatausta tuosta läpinäkyvät kunnon suojakuoret. Sellassa sekin voisi tuoda uutta ilmettä. Tai sitten joku uusi lompakkomalli tai joku tämmöinen, niin toisi uutta ilmettä puhelimeen. Ei vaan mentäisi aina samalla monta kuukausitolkulla tai vuositolkulla. Aurinko paistaa ihan mahtavasti ja sellaista. Mutta ei mitään, kaikki on ihan 5/5. Ei kannata ottaa siitä, että jos mä sanon, että mulla on puhelimelle uusia ilmeitä, että ei olisi aina sama niin saakutisti. Kun siinä on jotain, siinä on, kun sä otat uuden puhelimen käyttöön, niin siinä on jotain. Siinä on semmoista jotain taikaa siinä on, kun sä otat käyttöön uuden puhelimen, niin siinä on jotain taikaa siinä on. Mutta sit se loppuu hetken ajan päästä, se laskee, että sulla on vaan puhelin, mutta sit sä huomaatkin, että ahaa, on vaan puhelin, mutta uutta ilmettä puhelimella ei ole. Niin sit sä alat kaipaamaan siihen jotain hyvää ilmettä puhelimeen ja tarvii, että sais siihen jotain uutta. Ilmettä, ettei aina vaan samalla mentäisi jatkuvasti. Kun alkaa tympäseen sillä lailla, että jos on vaikka samat puhelinkuoret vuodesta toiseen, niin kyllä se alkaa tympäseen. Että aina on jotkut lompakkokuoret tai tuommoiset tietynlaiset kuoret, niin kyllä alkaa vuositolkulla samat kuoret, niin tympäseen kyllä uutta ilmettä pitää olla. Mutta ne kuoret maksaa niin kauheasti, ei kuoria saa eurolla. Ei saa halvalla hyviä kännykän kuoria, niistä pitää maksaa yli 13 euroa tai 15 euroa. Oho, junakin meni sieltä, mutta ei siitä nyt sen enempää. Mut joo, mennään ottaa lisää kahvia ja ihmetellään tässä tätä hommaa sitten. Sellaista. Kyllä toi 50 ihan jees puhelin on ollut, että en valita. En oo valittamassa puhelimesta yhtään mitään, vaan tarkoitin, että olisi uusi ilme puhelimeen ihan tervetullut.
puhelimen ominaisuuksista mä en valita yhtään mitään, kun ne ominaisuudet on just meikäläiselle ollut just semmoiset, mitä mä oon halunnutkin, noi kamera-ominaisuudet on just. Ne on just semmoiset, mitä mä oon tarvinnut puhelimesta, ne ominaisuudet. Mutta se ilme, että se on vanha malli, alkaa oleen, tai vanha kuin taivas, niin sille semmoista uutta piristystä, että se, niinku, että se huomataan, että ahaa, ai, onko sulla uusi puhelin? Ei, kun ei mulla uutta puhelinta, vaan uudet kuoret, jotka tuo sitä semmoista, että huomataan, että ahaa, ootko hommannut uuden puhelimen? Niin sitä mä kaipaisin, että se sillä, että huomataan niillä kuorilla, että ahaa, nyt olisi mukaan hommattu uusi puhelin. Niin, mutta ei, kun vanha puhelin, joka on stylattu kuin uusi. Että sinulla olisi uusi puhelin ja sitten kun on kuoret, niin sitten huomataan, että ahaa, uutta puhelinta. Ei, kun on vanha puhelin kuin taivas, mutta uusilla kuorilla, jotka tuo sitä piristystä puhelimeen. Sitä mä kaipaan. Enkä mitään sellaista, että samoilla kuorilla mennään vuodesta toiseen. Niin ei, kun jotain hyvää piristystä tässä kaipaa nytten. Sitä mä oon miettinyt. Näin. Sellaista, kun meikäläisellä, missä se nyt onkaan. Tässä on meikäläisen kännykän kuoret. Yhdet läpinäkyvät kuoret, mitkä tulee ton puhelimen mukana tuli läpinäkyvät muovikuoret. Ne on siellä puhelimen siellä kotelossa. Niin en käyttänyt. En oo nyt käyttänyt niitä. En ole niitä nyt käyttänyt. Käytin mä niitä hetken. Silloin kun mä puhelimen sain, niin silloin mä niitä käytin niitä. Niitä kuoria. Niin tässä on meikäläisen tämmöset tympeet, kun ei näissä ole mitään hohtoa näissä kuorissa. Nää on lompakkokuoret ja näissä ei ole mitään hohtoa. Näissä ei ole mitään hohtoa. Nää on vaan muoviset kuoret ja näissä ei ole mitään semmoista uuden, ei kun näissä ei ole mitään semmoista hohtoa näissä, että näihin saa noi kortit. Ja nää on mustat. Ja sit alkaa toi nahka tosta meneen tossa toi, repeileen toi. Ei näissä ole mitään semmoista hohtoa näissä kuorissa, ei ole semmoista niin kuin hohtoa enää. Kun alkaa tympäseen tommoset kuoret ja sitten nääkin petti nää kuoret, nää on muovikuoret. Petti tosta noin muovit. Nämä kuoret, muovit petti, noin ne petti nää kuoret nytte.